Todella, todella voimallista, siunatut ihmiset, todella, todella väkevää. Koko tämän yön Herra on näyttänyt minulle Amerikan Yhdysvallat ja kuinka ovi on avoinna ja kuinka jopa USAn johtajat tulivat luokseni, jotta he voisivat kutsua minut sinne. Hän puhui kanssani USAsta koko tämän yön. Kuinka he suunnittelevat kutsuvansa minut sinne, jotta voin aloittaa tämän herätyksen siellä. Tämä on todella voimallista. Sitten aamulla näette nyt videon ja sanoman, joka on tullut Brasiliasta. Ja näette nyt vanhimmat pastorit Brasiliassa, mega seurakuntien kanssa, ja heillä on TV-asema, joka ei saavuta ainoastaan 240 miljoonaa brasilialaista, vaan saavuttaa myös yli 1 miljardia ihmistä koko latinalaisen Amerikan maan osassa. Pastori, yksi vanhimmista pastoreista, joka isännöi meitä siellä, Herra on käyttänyt häntä todella voimallisesti avaamaan suuren oven Rio de Janeirossa. Ja näette Riossa sen videon, jonka he ovat lähettäneet minulle tänne, toivottaen minut tervetulleeksi Brasiliaan ja Rioon. Se on video vanhimmista pastoreista Rio de Janeirossa. Jos tiedätte Rio de Janeiron, se on mega kaupunki, mega. Ja vanhimmat pastorit, pastorin yhteyden johtajat Riossa, kaikki kokoontuivat yhteen ja nauhoittivat videon, jonka he lähettivät minulle ja kutsuivat minut sinne. Kuulette heidän sanovan, Herran väkevin profeetta, kutsumme sinut, toivotamme sinut tervetulleeksi, rakastamme sinut todella paljon, pyydän tule Brasiliaan. Näette siis, kuinka ovi on avautunut, todella suuri ovi on avautunut. Herran sanoin, että Herran on täytynyt mennä Herran Jumalan kaikkivaltian eteen, Herran Jeesuksen on täytynyt mennä Isän eteen ja tehdä sama asia, mitä hän teki koskien Keniaa, pyytäen Isältä Brasiliaa siinä tavassa, mitä näette ovien olevan auki Brasilialle, ja on suuri taivaan keskittyminen juuri nyt koskien Brasiliaa. Tämä on todella vakavaa nyt. Ja on ihmeellistä, sillä eilen näinä päivinä Herra puhuu joka päivä Brasiliasta, rammoista, joita hän nostaa siellä, sokeista, joiden silmät hän avaa, kuuroista, joiden korvat hän avaa, ja niistä tulee herkät joka päivä eilen. En ehkä tule luoksenne tämän kanssa päivittäin, mutta joka päivä jopa tänään Brasiliassa. Ja näette, että Herra on nyt todella nostanut herätyksen Brasiliassa. Ja Brasilia on todella tärkeä, koska näette nyt, että ne pastorit, vanhimmat pastorit, jotka näette TBN ja Daystar-kanavilla, he ovat nyt sanoneet vanhimmille pastoreille Brasiliassa, että myös he haluavat kutsua minut USAan. Ja tämä tulee olemaan kontakti. Näyttää siltä, että kun pääsemme sinne, niin pastorit USAsta lentävät sinne. Ja sitten tapaan heidät siellä vanhimmat, jotka näette TBN ja Daystar-kanavilla, Inspiration Network ja koko maailmanlaajuisessa kristillisessä TV:ssä USAssa. He sanovat, että he tulevat. He haluavat, että nämä pastorit yhdistävät heidät Herran megaprofeettoihin, jotta he voivat kutsua Herran palvelijat virallisesti USAan. Tämä on ihmeellistä, sillä koko tämän yön ajan Herra puhui kanssani johtajista USAssa. Nämä ovat nyt hallituksen johtajia, jotka tapasivat minut ja kutsuivat minut maahansa ilossa kahteen kertaan. Se oli pitkä uni kahteen kertaan. Tapasin heidät tänä yönä. Näette, että ovi USAan on nyt avoinna. Todella, todella voimallista. Maa, joka rakastaa Jeesusta. Maa, joka on tehnyt paljon hyväntekeväisyyttä. He ovat todella menneet ulos ja tuoden evankeliumin ja auttaen köyhiä kansakuntia. Heillä on ohjelmia kaikkialla ja USAssa ja kaikkea sellaista. Mutta on ihmeellistä, että tänä yönä Herra puhui kanssani koko yön ajan koskien USAa. Ja kuinka johtajat sanovat, pyydän, haluamme tuoda sinut USAan, jotta voit auttaa meidän maatamme myös. Koko yön ajan se oli pitkä uni kahteen kertaan. Ja samaan aikaan aamulla sain tämän todella suuren raportin perusta. Perussa on todella, todella suurta. Näette ne stadionit, jotka he tulevat täyttämään. Ne stadionit, joita he ovat vuokranneet. Ja he tapaavat presidentin ja ministerit, ja he järjestävät, että presidentti itse tulee kutsumaan minut Peruun. Ja huippuhallituksen johtajat, he lähettivät monia kuvia, kuinka he tapasivat huippuhallituksen johtajia, jotka ovat itse asiassa kutsuneet minut Peruun, ja he tulevat kirjoittamaan viralliset kutsukirjeet. Mutta jos katsotte stadionia, niin se on massiivinen.
joten raportti perusta on todella voimallinen, sillä he ovat myös lähettäneet prosenttimäärän, kuinka paljon valmisteluja he ovat tehneet. Jotkut sanovat, että he ovat tehneet 90%, stereojärjestelmä on valmiina, stadion on valmiina, johtajien kutsukirjat on valmiina, kaikki. Sitten samaan aikaan minua pommitetaan toisella raportilla Venezuelasta, myös 7 kaupunkia, jotka ovat valmiina, Venezuelan kuvernööri ja hallitus on mukana. Jokainen kuvernööri valmistelee aluettaan ja he auttavat niissä busseissa, että ne kulkevat pitkälle yöhön parantumiskokousten ja konferenssien aikana. Todella, todella voimallista. Yhteen laitettuna näette, että tämä on maailmanlaajuinen herätys. Messias on totisesti tulossa. Näette nyt ne vanhimmat pastorit, joita näette TV:ssä. Puhun vanhimmista. He sanovat, että he ovat kaivanneet paljon kutsua Herran väkevimmät profeetat USAan. He sanovat, että he tietävät, että nämä ovat Herran lähettämiä auttamaan seurakuntaa tänä hetkenä. Videolla näette ne kaikista vanhimmat pastorit kokoontuneena yhteen nauhoittaman videon, joka lähetettiin tänä aamuna, todella voimallista, siunatut ihmiset. Sen tähden näette nyt, että juuri nyt olemme Keniassa ja tiedän, että vieläkin nostamme rampoja täällä, mutta Jumalan valtaistuimen keskittyminen on nyt Brasiliassa ja sitten myös muissa latinalaisen Amerikan kansakunnissa. Tiedätte, että sama Brasilia on se, jossa päärabbit ovat sanoneet, että pyydän, älkää jättäkö meitä ulos, olemme valmiita vastaanottamaan Israelin profeetat samassa Brasiliassa, samassa São Paulossa. Itse asiassa rabbit ovat olleet osa järjestelykomiteaa, näette heidän kokoontuvan siellä yhdessä pastorien kanssa, järjestäen, että he voivat vastaanottaa Herran palvelijat, Israelin profeetat. Näette, että juutalainen yhteisö São Paulossa on todella valtavan suuri, todella suuri. He ovat myös järjestäneet erityisen päivän, kun nyt menen puhumaan heidän kanssaan. He haluavat vastaanottaa Israelin megaprofeetat ja sanovat, että he ovat tunnistaneet heidät. Brasilia on siis todella tärkeä maa, mutta voitte huomata, että Herra on avannut auki kaikki ovet pakanaseurakunnalle ja alkaa yhdistämään meitä Israeliin. Tämä kertoo teille, että aika on ohitse. Se, miten Brasilia on avautunut, on todella shokeeraavaa, ja se, miten USA on avautunut, on todella shokeeraavaa. Unessa Herra näyttää minulle, kuinka tapaan hallituksen johtajia USAssa. He sanovat, pyydän, tule maahamme, tule kansakuntamme, auta meitä. Tiedämme, että Jumala on lähettänyt sinut. Me rakastamme Jeesusta, myös me rakastamme Jeesusta, myös me rakastamme Herraa Jahvea. Pyydän, tule luoksemme valmistamaan meidät. Yöllä unessa kahdesti, kaksi pitkää keskustelua. Sitten näette, että Peru on avautunut massiivisella tavalla. Jos katsotte stadionia Perussa, se on uskomatonta. Ja he ovat valmistaneet 3 kaupunkia täydet stadionit. Se näyttää olevan 3 tai 4 kaupunkia täydet stadionit Perussa. Ja jos näette Venezuelan, se on täydessä tulessa. Jokainen kuvernööri järjestää aluettaan, kokouspaikan, stereojärjestelmät, turvallisuuden. Tämä on suuri herätys, jonka Herra on avannut. Tämä voi ainoastaan kertoa teille, että vaikka nostamme Ramman, Ian Vafulan täällä ja Muhammed Juman, mutta näette, että taivaan keskittyminen on nyt kansakunnissa. Ja odotimme tätä aikaa, sillä tiesimme, että yhtenä hetkenä Herra tulee viemään hänen palvelijansa ulos valmistamaan myös muita kansakuntia. Tuo hetki on täällä, tuo hetki on saapunut. Tämä on siis todella voimallinen hetki seurakunnassa, siunatut ihmiset. Kenia, pitäkää kiinni, mitä teillä on, jotta ette menettäisi kruunuanne. Tiedättehän, että Esau menetti kruununsa välinpitämättömyyden tähden ja yrittäen tyydyttää itseään tämän maailman väliaikaisilla nautinnoilla. Messias on tulossa, se on varmaa. Olen nähnyt Messian tulemuksen. Siunaan seurakuntaa Brasiliassa. Tiedätte todella hyvin seurakunta Brasiliassa, että olen rakastanut teitä Kristuksen rakkaudella. Ja olen omistautunut varmistaakseni, että kun tulen Brasiliaan, niin sytytän herätyksen jopa suuremmaksi kuin Keniassa. Näette, että keskittyminen on Brasiliassa. Näette, mitä tapahtui Brasiliassa, kun Herra toi minut sinne. Näette, mitä tapahtui São Luisissa. Ja näette, mitä tapahtui Imperatrisissa. Jos se on jotain, mistä voi päätellä, niin herätys Brasiliassa tulee olemaan suurempi ja mahtavampi kuin Keniassa. Kenia, pitäkää kiinni, mitä teillä on. Afrikan kansakunnat, taistelkaa kohtalanne puolesta, rukoilkaa. Olen halunnut pitää Zoom-konferenssin kaikkien seurakunnan johtajien kanssa, kuten pidin latinalaisessa Amerikassa. Haluan myös raportoida, että Herra puhui kanssani unessa noin 5-6 päivää sitten seurakunnasta espanjankielisessä maailmassa. On portugalinkieliset ja espanjankieliset,
maat. Näette todella selvästi, että Herra puhui kanssani seurakunnasta espanjankielisessä maailmassa noin 6 päivää sitten. Ja Herra raportoi minulle, että he ovat nyt yhdistyneitä. Nyt voit ennallistaa Piskonten, arkkipiispa Piskonten asemaansa kansallisena aluevalvojana, koska he ovat nyt yksimielisiä. Noin 6 päivää sitten Herra raportoi tämän minulle unessa ääneen, että nyt he ovat yhdistyneitä. Voin nyt ennallistaa Piskonten takaisin asemaansa. Tämä on siis todella vakavaa aikaa, siunatut ihmiset. Tämä on todella ratkaisevaa aikaa Kristuksen seurakunnan elämässä täällä maailmassa. Erityisesti tämä kontakti, kuinka Herra jatkuvasti puhuu kanssani, näyttää, että tulen ottamaan kontaktin Israelin kanssa. Tulen ottamaan kontaktin, he vastaanottavat minut. Siihen ensimmäiseen huoneeseen hän asetti Israelin patriarkat, kaikki siellä, Mirjan profeetat, kaikki siellä. Ensimmäisessä huoneessa voitte siis nähdä vanhan testamentin pyhät, sitten seuraavassa huoneessa tapaan nyt nykyisen Israelin ja puhun heidän kanssaan. Meillä on tapaaminen pöydän ääressä. Brasiliasta tulee siis todella tärkeä maa tänä hetkenä. Brasilia on nyt se silta, jota Herra käyttää esittelemään heidän kauttaan Israelin profeetat Israelille. Todella väkevää aikaa. Ja USA on nyt avautunut todella voimallista. Vanhemmat pastorit, jotka näette kristillisessä TV:ssä, Inspiration Networkissa, koko maailmanlaajuisessa kristillisessä TV:ssä, sanovat, että he ovat kaivaneet kutsua minut USAan tuomaan tämän herätyksen sinne. On ihmeellistä, että viime yönä Herra puhui 2 pitkää keskustelua 2 pitkässä unessa, kuinka tapasin johtajia, USAn hallituksen johtajia, ja he puhuivat minulle, kuinka he haluavat tuoda minut USAan tuomaan tämän herätyksen sinne. Sanoin, myös me rakastamme Jeesusta, myös me tiedämme todella hyvin, että Herra on lähettänyt sinut. Todella voimallista. Sen tähden Kenia, pitäkää kiinni, mitä teillä on. Messias on tulossa, kiitos.